Selkeästi hetken, kun mä voin aloittaa. Nyt mulla on YouTube-tausta päälle. Haloo? No, ei se haittaa. Saat itse olla YouTubessa mukana. Mutta tänään meillä on hyvä ihminen. Kuseparina taas. Ei kusta. Ja jees, mä oon niin hyvä tästä pelissä. Eikö sä nyt liveä vai? En tee liveä, mä teen YouTube-videota. Onko se muuten YouTube? Mä oon YouTube-teppaaja. Steppaaja. Mun pitää nyt esittää proota. Pelaa muuten näitä. Mä haluan saada tähän näyttökertoja. Meillä on vielä iso. Mä ilman. Yes. Victor Royale. Box BBB. Haluan taas olla kuseverinen. Et pelaa, mäkin pelaan. Mä oon tämän koko ajan pelannut täyttä. No, sä ei saa pelata täyttää. Mennään reload-maksiin. Mennään reloadia. Tässä on mun muuvit. Nyt mä menen katsomaan, onko mun leipon toimitus myöhässä. Mikä sun nimi on YouTubessa? Tää alkaa nolla-nimi. 676. Iso K ja muut pienellä. Pienellä. Voitko sä sanoa, miten saa ton. Mikä onkaan ton? Tahti-editi. Nyt se unohti koko homman. No niin, tässä on muuvit. Ai tää on paras mappi. Eikö se jäämappi ollut paras? Eikö tää on paras mappi? Se on paras mappi. Eikö tää on liian kaukana? No näyttää potilta. Eikö sä edelleen sitä sun... Joo. Myös se syö pelaa. Niin, kuinka kauan sä haluat, että se kestää? Joo. Joku. Mä voin näyttää jos kaikki näketä, niin aina kun te ammutte esim. Jätkiitä sille, niin te saatte aina uudelleen putosta. Ne saa aina ja ne saa pikku vinkin, ampuu päähän. Sille pitäisi tulla eksoottinen. Legendaarinen!
Mun pitää tehdä Ota tällä. pieniä paloja otat aina kerran. Älä huo kauheasti. Joo. Joo. Oikein pitää opiskelijoiden käydä paikkaa, koska tuo on liian hyvä paikka. Sieltä saa mytiikkiä. Mihin? Ai te saadaan eksottista mytikkiä.